Terve! Sehän oiskin lauantai ja vuoden 2022 viimeinen päivä. Mitäs kello on? Jotain reilu 9 ja aamusta ja yllätys. Tulin tänne tallille taas. Tulin junalla tossa noin, niin jos tossa vaikka ottais sitten yhden tai kaksi uuden vuoden olutta päivämällä, kun täällä jotain touhuilee. Meinasin tässä tosiaan kuvata jonkinnäköisen, onko tää sitten vuoden viimeinen video, koska tänään on vuoden viimeinen päivä, mutta varmaan nyt huomenna sitten tulee sitten julkikanavalle, niin sitähän tää on tavallaan myös vuoden eka, eli miten se nyt ottaa, vuoden viimeinen vuoden eka video. Ja kiitoksia jo nyt tässä vaiheessa, eikö perinteisesti kaikki kiitä ja kumarra syvästi niin, että kaljut näkyy täältä, näin uimalakki näkyy, eli näitä taas katsellut tämän vuoden aikana, niin sen takia mä näitä nyt tässä on turannutkin sitten tulemaan, ja taisi tuossa just jouluaikoihin tulla 1000 tilaajaakin täyteen, että kiitoksia vaan katsomisesta, niin kyllä kai näitä sitten tätäkin harrastusta jatkelee sitten tulevana vuonna ja katsotaan mitä kaikkea kuvailee, mutta miksi mä nyt tulin tänne kuvailemaan sitten, niin mä oon perkele taistellut ton lattialämmityksen kanssa tossa, niin kuin taisin tossa viime videollakin sanoa, niin tulin nyt vielä kerran sitten testaamaan, että toimiiko se, niin katsotaan tossa kohta tonne takatalliin, niin mä otin sieltä sen takapellin poiskin, niin ei siinä oikein liikkuvia osia ole, että siinä on käytännössä nyt vaan vaihtoehto, että se hana on paskana. Mutta katsotaan sitä tuossa kohta. Mä juon tämän kahvin loppuun ja ihmetellään sitten, mitä siellä takatallissa kiertää ja mitä ei siellä kierrä. Ja varmaan tuossa otin noita fillarivarusteitakin mukaan, niin jos laittaisi tuon fillarin telineeseen, niin tällaista. Joo, no mennään katsoa tonne taakse sitten, niin mitä siellä on. Täällä on, onko täällä liian pimeetä? Joo, eli täällä takana mä otin ton pellin pois. Tässähän on se mikä, miksikä sitä nyt katsotaan, se viljapelti vai miksikä sitä mä näytän sen kohta. Ja tässä näette, niin se pyörä on tää takatallin lattialämmitysputkisto. Ja tosta se menee, jos näkyy, niin tossa on hana. Täältä tulee tuolta sisältä ja tästä se menee sitten paluuputkiin. Ja kiertää tosiaan näin. Ja perkeleen perkele. Tässä niin kuin periaatteessa voi olla muuta kuin toi, että se ei päästä tarpeeksi sitä vettä läpi. Koska se niinkö tohon jättää sen lämmityksen. Mä oon ottanut pois tän putken. Tämähän on ihan vaan, on tässä ajettu uraa tähän putkeen, niin tää nousee ihan näin pois. Liikutellut tätä ja heilutellut. Jos siellä olisi ilmakuplaa, niin ei oo mitään. Ei kierrä vesi vaan. Tuolla toisella puolellahan tällä puolellahan, tuossa on toi jäteveden poisto, niin tämä kävi jo kerran siinä takuuhuollossa, eli ei kiertänyt täälläkään vesi, mikä pitää sulana tämän poistoputken sitten, ettei jäädy se talvella on lämpöä. Ja se pyörii tuolla sitten, noi vesisäiliöt pitää myös lämpöisenä, niin tää oli silloin kans kylmä, mutta tää lähti toimimaan siellä takuuhuollossa ja ne sanoi silloin, että joo, nyt toimii lattialämmityskin, mutta ei vaan jaksa täältä lämmittää. En tiedä mikä helvetti siinä kierros on, että se ei lämmitä tänne, mutta mä vien sen tossa, sovittiinkin jo, että vien tossa loppiaisen jälkeen tai uuden vuoden jälkeen sen sitten takas tonne sinne huoltoon, että takuuhuoltoon, että saavat katsoa, että onko toi oikeasti toi, että se ei päästä tarpeeksi sitä vettä läpi. Mutta
katsotaan, mitä sitten tuleman pitää siellä. Mystinen juttu. Joo, mutta tollanen pelti se tuossa on, niin mikä siellä takana on, niin tää tukkipelti tai miksikä läkkipeliksi, eikö miksikä viljapeltiksi toi, kun tuo kuvio on vähän tuon viljan näköinen, niin ei se, se oli tosiaan kaksipuolisella teipillä siinä kiinni. Joo, mutta mennään katsoa toi pitäisikö mun laittama, kävi Piltemästä hakee ton pyörälle ton telineen, jos laittais nyt tän sit vaikka, kun ei muutakaan. No, tää teline oli ainakin hyvä ostos aiheesta kolmanteen ton saatanan perätalli lämmityksen kanssa, niin kävin Piltemästä ostamassa tän telineen, ja tää kyllä vaikuttaa ihan laadukkaalta. Ei oo ihan hepposta metallia sitten noi osat, ja oliko toi nyt 80 sitten makso. Siellä Motonetissa oli 50, mutta se vaikutti niin hemmetin hepposelta, että tää on kyllä ihan erilaatuisen oloinen teline, niin katsotaan mitä tosta tulee. Joo, ei se perkulle lähde se takatalli lämpee, että kyllä siinä vaan ilmeisesti siinä sitten se säätöhana, niin se on pakko olla jotenkin väärin jo tehtaalla asennettu tai jotain muuta hämärää, koska kaikki muut lämpee ja se ei vaan lähde lämpee. Mutta uuden vuoden aatto ja kello yli yksi, niin eiköhän tässä nyt voi yhden kaljan korkata tähän näin. Joo, eipä tää nyt ihmeellinen video ollut. Kokeilin tässä näitä kameran kieriasetuksia ja näitä ääniasetuksia ja valoasetuksia. Että ainahan voi siinä kehittyä itse ja tehdä asioita, yrittää tehdä paremmin. Niin mutta, ei kai muuta. Laitetaan pakettia tää vuosi täällä tallilla ja lähdetään tästä koiria vahtimaan, ettei ne sitten saa slaakia, kun alkaa toi ilotulitus, jos alkaa. Ja sitten jatketaan ensi vuonna 2023. Eiköhän näitä videoita pukkaa sitten kans tasaiseen tahtiin. Varmaan jotain reissuja tulee, tai on jo tuossa suunniteltukin Tanjan kanssa reissuja, jos kaikki menee putkeen. Ja varmaan kaiken näköistä muutakin tulee varmaan kuvattua sitten, niin joo, mutta ei muuta kuin oikein hyvää uutta vuotta kaikille ja törmäillään tai katsellaan videoita. Se on moro!